sitten Saladino vielä omalla viimeisellään kuittasi. Howin tulos silloin tuo mainittu 8.47, jonka Raif on tänään täällä jo esittänyt. Blanka Vlasicille 4. tällä 8.20, joka on hänen parhaansa, niin sillä oltaisiin tosiaankin kaikissa aikaisemmissa Euroopan mestaruuskisoissa oltu vähintään pronssilla. Joo, kyllä pituuden karsinta enteili jo tätä, että kisasta tulee kova tasoinen ja siinä mielessä mielenkiintoinen, että useammalla hyppäjällä oli aineksia pitkään hyppy. Otetaan nyt esimerkiksi Tuumas, joka ei ole finaalissa ollut sillä tasolla, näytti heti ensimmäinen helppo hyppy karsinnassa, että pelivaraa olisi vaikka kuinka paljon. Nyt hän on hypännyt 8.09, eihän se huonosti ole, mutta varmaan joku setti jäi varaa Howilta. Ajattelin, että tulisi enemmänkin nousua. Ja toisaalta vasta toinen kisa akillesleikkauksen jälkeen on ehkä vähän turha odottaa, liian paljon odottaa, että hyppy löytää muotinsa niin nopeasti. Sitten on karsinnasta taas ylöspäin nousijoita, Kumis, Tomlinson. No, Tomlinson oli hyvä karsinnassakin, mutta on pystynyt laittamaan siihen vielä jonkun sentin lisää.